Hei! Mä olen Vesiluoman Anu, Kirkkonummen kunnan varhaiskasvatuksen johtaja. Hei! Kuosmisen Jani, Kirkkonummen varhaiskasvatuksen tieto- ja viestintäteknologiaohjaaja. Niin, ja oikeastaan voisin lisätä, että Jani on meidän kunnan ehkä ylin kota-asiantuntija. Eli sain toimeksiannon kartoittaa ja etsiä tämmöisiä varhaiskasvatuksen sopivia kotarakennelmia ja niitä toimittavia tahoja. Ihan googlaamalla lähdin etsimään tietoa, että minkälaisia kotia ylipäänsä on, tai tämmöisiä kotarakennelmia ylipäänsä on olemassa. Ja meillä oli tietyt ehdot, että sinne täytyy mahtua tietyn verran väkeä ja että se sopii tämmöiseen lapsiryhmäkäyttöön. Teidän Tammelan maa- ja puurakenne rupesi sieltä sitten nousemaan sen porukan joukkoon, josta löytyi tämmöinen sopiva kota. Meille tietysti erityisen arvokasta oli sitten lisäksi, että se kota oli sopiva, mutta sitten tämä yhteistyö sitten lähti sujumaan rakentavan tahon kanssa. Ja meillä oli erityisen tärkeää, että saadaan meidän tiukalla aikataululla avaimet käteen periaatteella alusta loppuun asti tehtyä. Sen takia päädyttiin sitten tähän ratkaisuun. Tämähän oli hyvinkin meidän puolelta nopea hanke ja tietysti sitä edellytettiin sitten meidän yhteistyökumppanilta. Aikataulu oli tiukka, sääolosuhteet oli todella kovat, välillä paukku pakkanen ja välillä sitten myrskysi oikein kunnolla, mutta selviydyttiin erinomaisesti tästä kokonaisaikataulusta, joka meillä oli vuoden 2019 loppuun. Saatiin aikataulussa tehtyä ja täytyy sanoa, että yhteistyö oli joustavaa ja sujuvaa ja yhteydenpito muutenkin. Ja kyllä täytyy sanoa tänä avajaisten jälkeen, että ollaan äärimmäisen tyytyväisiä tähän meidän kunnan ensimmäiseen varhaiskasvatuksen kotaan. Se on laadukas, se on kaunis, sitä on paljon odotettu ja toivottu ja siitä tulee olemaan paljon iloa kaikille käyttäjille. Sen verran pitää vielä sanoa, että se oli yhteistyön erityisesti alkuvaiheessa tärkeää, että viesti kulki niin kuin puolelta toisiaan. Meilläkin oli paljon kysymyksiä siinä alussa, koska oltiin vielä niin kuin tuntemattomalla maaperällä, että mitä kaikkea täytyy ottaa huomioon ja perustuksista lähtien, että tarviiko ylipäänsä semmoiset ja muut, niin sekin oli yksi ratkaiseva asia, että sit pystyi niin kysymään ja sai sit selkeät vastaukset. Kyllä. Pysytään niin kärryillä. Ja se, että meidän toiveita kuunneltiin. Että oikeastaan mitä tahansa haluttiin, kaikki oli melkeinpä mahdollista, että se tuntui mukavalta, että se on meidän näköinen kota nyt.